tervetuloa Ostiaan, Rooman loistavaan satamakaupunkiin. Näyttelyssä on esillä useita ostialaisten elämää kuvaavia esineitä, kuten esimerkiksi tämä Portuksen satamaa kuvaava reliefi. Yksi kauneimmista esineistä on Aamorin ja Psyykken patsas. Myös heidän tarinansa on kerrottu tässä näyttelyssä. Ostia oli satamakaupunkina useiden eri uskontojen ja ihmisten kohtaamispaikka. Näyttelyssä on kerrottu myös monesta erilaisesta mysteerikultista, kuten Kypelen, Mitran, Isiksen ja Serapiksen kulteista. Tervetuloa Vapriikkiin!